Me osallistuttiin Absol Finland-kilpailuun pääkaupunkiseudun REST-rajapinnalla, jossa annettiin ulos kaikki pääkaupunkiseudun palvelukartalla olevat julkiset ja osa yksityisistä palveluista. Ja tiiminä meillä oli Helsingin kaupunki, ja sen lisäksi meitä avusti voimakkaasti Aalto-yliopisto, vähän aikaa VTT, ja Affecto teki sitten tämän itse rajapinnan teknisen työn. Me riemullisesti voitettiin vuoden 2011 Apps for Finland -kilpailu julkisen datan avaamissektorissa, ja sen jälkeen on tapahtunut paljon. Rajapintaa on kehitetty käyttäjien toiveiden mukaisesti sillä tavalla, että on lisätty paljon hakutoiminnallisuuksia. Eri hakuja voidaan yhdistää. Ja kaikista suurin asia tietysti niin kuin tiedotaan on se, että sinne lisättiin esteettömyystieto. Eli niistä toimipisteistä, jotka on tuottaneet palvelukartalle esteettömyystiedon, niin sen löytää nyt sen rajapinnan kautta. On hyödynnetty monissa eri pienissä sovelluksissa, ja mä luettelen tästä niistä muutaman, mitkä mun tiedossani on. Hätäopas, Rated for iPhone, yksinkertaisempi palvelukartta, Helmet-viivakoodin lukija, Helsingin vessat, www.tässä.fi, mhubi.fi, Spot in Helsinki ja Go Helsinki. Ne on ne, jotka on mun tiedossani tällä hetkellä. Apps for Finland-kilpailun merkitys mun omalle työlleni on ollut aivan valtava. On ollut erilaista verkostoitumista, saanut paljon palautteita, hyviä ideoita ja löytänyt monta uutta tapaa ajatella asioita. Ja organisaatiolle hyöty on varmasti ollut se, että tämä työ, mikä me ollaan tehty, on huomioitu, sitä dataa käytetään. Se työ ei ole mennyt hukkaan. Ja se on erittäin tärkeää, ja samalla sen tiedon laatu pysyy hyvänä, kun sitä käytetään. Mitä sitten tehdä Suomessa datan avaamisen hyödyksi, niin siinäpä Visanen kysymys. Mun mielestä ollaan menty hyvään suuntaan. Valtio on tehnyt paljon asioiden eteen, ja Helsingissä pääkaupunkiseudulla on Helsinki Region InfoSeo-hanke, joka hyvin määrätietoisesti ja tietyllä konseptilla vie asioita eteenpäin. Se on hieno asia. Mutta vastaavanlaisesti pitäisi myös miettiä sitä, että mitenkä yhä enenevässä määrin datan avaajat saisi tietoa siitä, miten niitä sovelluksia on hyödynnetty ja miten myös datan avaajat hyötyisi siitä tiedosta itse, jota on avattu. Niin se motivoi aina sitten niin kuin avaamaan lisää ja lisää ja lisää, koska sitä dataa käytetään ja siitä saadaan sitten hyviä lopputuloksia. Miksi julkishallinnon organisaation kannattaa osallistua Apps for Finland-kilpailuun? No, totta kai kannattaa, koska silloin on monien muiden datan avaajien ja eri sovelluskäyttäjien joukossa. Ja jos ei mitään muuta, niin sieltä saa kokemusta, vertailtavaa tietoa, verkostoitumista ja halua kehittää asioita yhä eteenpäin.